Morjesta vaan. Nyt on huonoja uutisia ja hyviä uutisia. Kerrotaan ne huonot ensin. Valametti on telakalla ja sillä ei pysty ajamaan. Sitten ne hyvät uutiset. Nyt on vihdoin ja viimein tullut ne automaattiset kieliasetukset ja kielenkäännökset YouTubeen suomen kielelle. Aivan loistava juttu. Sitä on odotettu jo pitkään. Ja nyt ne näyttää jopa jotenkin toimivan. Toki sillä edelleenkin pitäisi puhua kirjakieltä. Mä kävin tuossa illalla kattelemassa pikkusen niitä omia videoita, automaattisia käännöksiä, mitkä on niin kuin ilmestynyt niin kuin nyt automaattisesti. Eli se puheen tunnistuksella sen YouTuben Artificial Intelligence ja Machine Learning, sieltä niin se kääntää puheet ensin minun omalle kielelle, eli suomeksi. Ja sieltä pystyy sitten klik naksuttelemaan ne englanniksi tai melkein mille kielelle tahansa. Siellä on aika paljon kieliä nyt, mihin se Google pystyy ne kääntämään. Ja ei se hirveän hyvin sitä suomen kieltä osaa vielä tunnistaa, varsinkin murteita, niin se on aika karua se teksti, vähän semmoista sijaan suomea meinaa aina siellä välissä olla, eli pikkusen pitäisi korjailla niitä tekstityksiä sinne, mutta sitten kun siellä on jonkunlainen teksti, niin se englanninkielen käännöshän sitten on helppo. Siinä ei mitään. Mä pystyn puhumaan englanniksikin, ei siinä mitään. Mähän teen työni teen kaikki englanniksi. Tällä hetkellä mä teen töitä tonne Intian ja Kiinan suuntaan. Eli näiden maiden kansalaisten kanssa on puhelimessa joka päivä. Niin englanniksikin voisin tehdä videot, ei siinä mitään, mutta en viiti ruveta tekemään. Semmosta, se oli tosi hyvä juttu tuo automaattinen kielen tunnistus. Ja ne on tullut nyt sinne iteksiin. Tuossa talvella ja syksyllä, kun monta kertaa pyydettiin ulkomailta, että olisiko mitään saumaansa englanninkielisiä tekstejä. Niin voisi siitä sitten, minkä kieliset tahansa ihmiset, niin sitten vaikka kääntää tai muuta. Tai monihan ymmärtää englantia, ei siinä mitään. Mutta ne piti kirjoittaa käsin. Se ei oikein vielä lähtenyt tuo automaatti niitä vääntämään sinne, mutta nyt se on vääntänyt ne sinne. Mä meinaan nyt kliksutella näihin, varsinkin näihin Valametti-videoihin ja varmaan Dexta-videoihinkin, niin kliksuttelen sitten nyt englanninkieliset tekstit. Eli vihdoin ja viimein saapi nekin sinne laitettua. Karkeasti 10% kanavan seuraajista, ei tilaajista, mutta seuraajista, kun sehän YouTube-tilastoi siellä vaikka sun mitään, niin Ruotsista, Puolasta, Saksasta, Amerikasta, Brasiliasta ja Intiasta on suurin osa ulkomaalaista seuraajista. Se on 10%, se on aika paljon kuitenkin, ja siellä on satoja tilaajia myös ulkomailta. Pitää tarvita lisää noita tekstityksiä, kun ne nyt onnistuu automaattisesti. Kiitos vaan kommenteille viime videon kommenteista, kun mainitte tuosta automaattijutusta. Se on tosiaan klik, ja se on siinä. En viiti ruveta puhumaan englantia, kun se on sitten vähän sitten törketä sitten suomenkielisiä kohtaan, niin puhutaan vielä suomeksi. Tai tämmöistä mitä sekoitusmurretta tämä on, Oulua ja Kainuuta ja vaikka sun mitä. Siinä on nappisilmätti ilmestynyt tuohon kylkeen. Perään on telakalle joutu tuo. Nappisilmät vähän piuhaakin pistin kiinni, niin ne on siis siinä. Takavantteet on valmiit. Kohta alkaa semmonen painimatsi, että oksat pois. Etukumit otin pois. Siinä oli melkoinen painiminen. 21-22 astetta on tänään ollut lämmintä vielä tuossa töiden jälkeen porotti tää halli. Ettei johan valu hiki, kun nuo punnerti pois nuo kuorma-auton pyörät. Kohtuu hyvä kuntoista oli nuo vanteet. Nuissa ei ole pahaakaan sanottavaa. Enkä edes ehkä oktopuhalla nuita. Nuo on ihan oikeesti ok hyvät nuo etuvanteet. Nämä piti rälläköjä irti nämä kumit, ei niitä sanonut millään. Rautakangella sain sen verran sitä helmaa nousemaan sitä ylös ja sitten rälläkällä heti vaijeri poikki. No, toinen rengas piti halakasta ihan pitkittäänkin isolla laikalla tuosta. Oli lujassa. Oli ne ruostissa kiinnikin, mutta rukkipiikillä painasi. Tuo iso pyörä, tuo on pienempi ja tuo selkeästi isompi. Tuo iso pyörä oli niin laho, että meni rukkipiikit kyleestä läpi.
Ei mennyt irrota vanteeltakaan irti tuo iso pyörä, vaan se oli niin laho, että meni vaan piikit läpi, mutta kyllä se onneksi sitten lähti. Siinä ne on painittu poikki. Lokasuojat on siellä. Yhdeltä puolen on vasta nyt nuo. Perskele rupesi tulemaan noita itikoita ja kärpäsiä, ne kun heti haistaa tuon Tinnerin maalin, niin ne mennään ihan hulluksi ja ampuu suoraan tonne Tinnerin maaliin ne elukat. Semmonen juttu. Niin, toinen huono uutinen on sitten se langaton mikrofoni. Mulla on nyt ostettuna yksi Saramonikin langaton mikki, mutta siinä on se äänenlaatu niin huono, se kohisee ja suhisee se ääni, että mun pitää viedä sitä kauppaan. Sitä ei voi ottaa käyttöön. Ja kehuttiin vielä todella hyväksi, paremmaksi kuin Röden mikit. Hirveet herkkyyvetkin oli siinä, mutta se suhisee ihan tajuttomasti se koko härveli. Ja kallis. Ei semmoseen hintaan enää suhinaa saa kyllä tulla yhtään. Tää GoPro mikki on kohtalaisen hyvä, sehän ei suhise, mutta kyllä se langaton mikki mun pitää saada. Se on tossa ollut jo pitkään hankintalistalla. Se homma meni vielä mönkään. Katsotaan mitä tapahtuu. Savikiekkoja ampuu tuolla 3 kilometrin päässä. Paukuttavat haulikolla, möyskyttävät siellä. Siinä on semmonen haulikkorata, niin siellä ampuvat savikiekkoja. Muutamina iltona aina viikossa. Joskus lauantaina 8 aikaankin aloittavat ampumaan. Varsinkin näin sulamaan aikaan. No joo. Kohta pitäisi tulla rengaskuorma. Otetaan se ihan omanaan sitten. Tämmönen uutispläjäys. Eli nyt kerrankin saa tekstit siihen. Saa sen mikin vielä. Se olisi aivan huippua. Löytyisi vaan hyvä mikki. Saa heittää vinkkiä, mikä on hyvä langaton mikrofoni. Mutta se Saramonikki oli, sitä kehuttiin tosi hyväksi, mutta oli todella huono se ääni. Röhdeekin jotkut kehuu, jotkut haukkuu. DJI:n mikkiä jotkut kehuu, haukkuu. On niin vaikea sanoa mikä on hyvä, mutta jos teillä on kokemuksia langattomista mikeistä, niin heittäkää vinkkiä. Mikä ei kohise ja suhise. No joo, siitäpä se jatkuu. Ruljanssi. Ei mitään. Palataan astialle. Se on moro. Saa tilata kanavaa, sinne mahtuu tilaa edelleenkin. Moro.